Biokaasulaitos mahdollistaa Hartwallille hiilineutraalin tuotannon. Kaikki lähtee tästä. Mallasohra, mikä tässä pellolla nytkin kasvaa, niin se puidaan ja kuivataan ja sitten se jossain vaiheessa viedään Viking Maltin mallastamolle ja sitten tehdään mallasta, eli oluen raaka-ainetta ja siitä se viedään Hartwallille. Se tulee tänne meille Panemolle oluen valmistukseen. Ja kun me pannaan sitten olutta, niin siitä jää ylimääräisesti mäskiä, joka tulee tänne meidän biokaasulaitokseen biokaasun tuotantoon. Biokaasun tuotannosta jää vielä yli sitä rejektiä tänne rejektialtaaseen, josta se jatkaa matkaansa sitten lannoitteeksi takaisin sinne ohrapellolle. Hieno systeemi, että samasta paikasta, mistä se lähtee se tavara, niin se tulee ravinteena takaisin, että siinä tulee se 2 kärpästä yhden iskulla. Kyllähän tämä on melko järjetöntä toimintaa. No sitähän se kyllä on.